Kaskipuun ovet ovat laadukkaita ja korkealuokkaisia. Tässä videossa kuvattua asennustapaa noudattamalla varmistat, että ovi toimii parhaalla mahdollisella tavalla. Ennen asennuksen aloittamista varmista, että ovi on tilauksen mukainen ja että se mahtuu asennusaukkoon. Tarkista myös, että tuote on ehjä. Viallista tuotetta ei saa asentaa paikalleen ilman tehtaan lupaa. Reklamaatiotapauksessa ole yhteydessä tuotteen myyjään. Aivan ensimmäiseksi suojaa lattiapinnat asennusaukon kohdalta sekä mahdollisilta kulkureiteiltä. Suojauksessa voit käyttää asennusmattoja, aaltopahvia tai muuta tarkoitukseen soveltuvaa materiaalia. Dokumentoi samalla mahdollisesti lattioissa ja seinissä olevat kolhut ja vauriot. Asennus aloitetaan poistamalla oven ympäriltä vanhat asennuslistat, vuorilaudat sekä pellit. Tämän jälkeen poistetaan vanha ovilehti ja karmi. Usein karmi on helppo irrottaa poistamalla kiinnitysruuvit, jolloin sen saa irti vetämällä, mutta joissakin tapauksissa vanhan karmin katkaiseminen helpottaa huomattavasti purkutyötä. Purkutyö on tehtävä varovasti niin, etteivät ympäröivät rakenteet vaurioidu. Poista vanhat tilkkeet ja roskat suoraan jätesäkkiin. Huomioi, että ovi sopii aukkoon ja kynnyksen alusta on tukeva. Tarvittaessa viimeistele aukkoa esimerkiksi apukarmia lisäämällä tai sahaamalla reunoista ylimääräistä verhousmateriaalia pois. Varmista myös, että tilkeraot ovat riittävät ja että oven kiinnitykseen löytyvät riittävän tukevat kiinnityskohdat. Optimaalinen tilkeraon leveys on 15–20 mm. Saneerauskohteessa se voi olla hieman leveämpikin. Jos kohteessa on kaskipuun kierrätys, pakkaa purkujätteet uusien tuotteiden alla olleille trukkilavoille. Varmista, että purkujätelava on riittävästi sidottu, jotta se kestää siirtelyn ja kuljetuksen kierrätyspaikkaan. Ovea käytetään päivittäin ja siihen kohdistuu monenlaista rasitusta. Sen paikallaan pysyminen on varmistettava riittävällä kiilauksella, jotta se toimii moitteettomasti koko elinkaaren ajan. Kiilaamisessa voidaan käyttää perinteisiä puukiiloja, mutta suositeltavampaa on käyttää tähän tarkoitukseen valmistettuja leveäkantaisia tukiruuveja. Ruuveja löytyy useammalta valmistajalta. Tarkoitukseen soveltuu myös perinteinen kansiruuvi. Tukiruuvit tai kiilat kiinnitetään alajuoksuun kynnyksen alle, ruuvit oven molempien pystykarmien alle sekä yksi ruuvi kynnyksen keskelle. Syvässä karmirakenteessa, jossa karmisyvyys on 170 mm tai enemmän, tukiruuvit tulevat kahteen riviin. Varmista, että kynnyksen alle tulevat ruuvit ovat vaakatasossa. Kiinnitä 4 tukiruuvia myös saranapuolen pystyrunkoon. Varmista pystysuoruus sekä riittävä tilkerako myös lukkopuolelle. Tukiruuvien paikka on lähellä karmireikien porauksia, jotta ne tukevat karmikiinnitystä mahdollisimman paljon, eivätkä karmikiinnitykset väännä karmia kieroon. Tukiruuvit asennetaan myös lukkopuolen yläreunaan ja vastaraudan kohdalle. Tarvittaessa tukiruuvi voidaan asentaa myös lukkopuolen alalaitaan, mutta se ei ole pakollinen. Tukiruuveja on mahdollista säätää tarvittaessa työkalulla vielä oven asentamisen jälkeen ennen tilkeraon eristämistä. Seuraavaksi nosta karmi oviaukkoon. Aloita kiinnittäminen saranapuolen alalaidasta. Käytä kiinnittämiseen runkomateriaaliin soveltuvia kiinnikkeitä. Puurunkoon soveltuvat esimerkiksi 6×90 mm CE-merkityt puuruuvit.
Kiinnitä sen jälkeen saranapuolen yläruuvi ja varmista karmin pystysuoruus. Kiristä ruuveja siten, että karmi painuu tukevasti karmin takana olevia tukiruuveja vasten. Tämän jälkeen kiinnitä järjestyksessä lukkopuolen alin sekä ylin ruuvi. Lukkopuolen tukiruuvit on kiristettävä karmia vasten ennen tilkeraon eristämistä. Huomioi, että ovi tulee levymäisesti seinän tasoon ja että ovilehti ja karmi tiivistyvät toisiinsa tasaisesti koko karmin matkalta. Säädä karmia tarvittaessa. Lopuksi kiinnitä vielä keskimmäiset ruuvit. Vaihda ylemmästä saranasta yksi saranaruuvi pidempään 5x90 mm puuruuviin. Painavissa ovissa vaihdetaan kahdesta ylimmästä saranasta toiseksi ylimmät ruuvit. Kaskipuun ovissa käytetään saranoita, joita voidaan säätää tarpeen mukaan. Oviasennuksen lopuksi tarkasta käyntivälit ja säädä ovea tarvittaessa. Ohjeet löytyvät kaskipuun asennus- ja huolto-ohjeesta. Lukon vastaraudassa on myös säätömahdollisuus, jolla voidaan säätää oven tiivistävyyttä. Säädä vastarauta ja kiristä samalla vastaraudassa olevat murtosuojapultit apukarmia vasten. Lopuksi peitä karmin kiinnitysreiät toimituksen mukana tulevilla peitetulpilla. Käytä tilkeraon eristämiseen siihen soveltuvia materiaaleja. Kaskipuun asennuksissa käytämme korkealuokkaisia uretaanivaahtoja, joissa jälkiturpoaminen on pientä. Uretaanivaahtoa käytettäessä tilkerako on ennen eristämistä kostutettava vedellä. Vesi parantaa uretaanivaahdon kovettumisreaktiota ja vaahdosta tulee kuivuttuaan tasalaatuisempaa. RT-kortin mukainen eristemäärä on 2/3 tilkeraon syvyydestä, mutta kuitenkin vähintään 100 mm. Huomioi, että eriste tulee sisäpintaan saakka ja mahdollinen vajaus jää karmin ulkopintaan. Hirsirunkoisissa rakennuksissa ovia eristettäessä on huomioitava hirren painuminen. Perinteisesti veistetty hirsirunko voi painua 30–50 mm per seinän korkeusmetri. Teollisesti valmistettujen rakennusten oviasennuksissa noudata rakennuksen valmistajan antamaa ohjetta. Kiinnitä sisäpuolelle tarkoitukseen soveltuvat peitelistat. Huomioi, että listat ovat riittävän leveät, jotta vanhat jäljet jäävät piiloon ja että lopputulos on hyvän näköinen. Käytä kynnyksen sisäpinnassa kovapuulistaa tai muuta käyttöön soveltuvaa materiaalia. Käytä ulkopuolen viimeistelyyn peltiä tai vuorilautaa. Kiinnitä lopuksi kynnyspelti. Huomioi ulkopuolen asennuksessa vesitiiveys sekä siisti viimeistelty ulkonäkö. Asennuksen lopuksi poista asennusmatot, lakaise roskat ja imuroi asennuskohdan ympäristö. Kun paikat ovat siistinä, luovuta asennustilaajalle.